Ihan nähdä teille täällä isäni kanssa 150 eli 156. Ehkä 170. Ja lisää tulee tuolla ja siellä tänään paljon se on saattaa parasta tai ikinä. Tänä meillä Rosanna on kiltapäivällä saanut ihan siis tällainen uusi viikoittain kokoontuva tilaisuus ja Gracias.
Tämä antoi
Ja Torajoen yritys tunnettiin Suomessa tehdään metotautia. Ja eräällä vuodella joku vanhempi ihminen kertoi, että hän on tuntenut ihmisiä, jotka ovat sairastaneet metotautia aikanaan Itä-Suomessa sodan jälkeen. Torajoen yritys esiintyi näille hyvin silloin tällöin. Ja se esiintyi myös ainoastaan rukissa. Thank you.